Missä perus se mun hamppari on? Eikä se jäänyt tänne kassiin. Ei se varmaan... Ei se oo täällä. Ai se on tossa noin. Terve! Mä oon luonnonleksa ja mä tulin kertoa sitä, että varmaan ihmettelet, että mikä mun kaulas roikkuu. Sammakkohan siinä roikkuu. Nimittäin... Hei, hiljaa siellä! Tää tulee tosta. Koirat aina hyppii, kun mä syön hampparia. Paskaa. Mä olin ajelemassa mun supermaasturilla Mökkösen kanssa yhdessä metässä keräämässä pöllönmunia, kun me piti tehdä pihvi. Niin, mä en saatu sitä tehtyä, koska nimittäin Mökkönen hommasi jotain ihmeellistä luistoa taas renkaissa. Niin siellä oli kuule siihen pitkin piikkeihin oli tarttunut sammakko. Jokaiseen tommoseen. Ja 2 oli mennyt, tai 3 oli mennyt ihan en sano, mutta 1 oli jäänyt ihan ehjäksi silleen. Sitten mä ajattelin, että Koiviston Ilelle ei mitään auta. Että laitetaan sillä vaan ja mä laitoin tämmösen nyöriin ja laitoin kaulaa tän roikkumaan. No se unohtui siihen kerran. Paitsi kerran unohtui. Mulla joku asia vahingossa unohtui tähän näin kaulaa. No niin, sit me mentiin sit kaikkeen ampuskelemaan ja eläin. No, niitä niin. Kuinka ollakaan, niin se unohtui siihen se kovettu. Eihän mä nyt voi tästä koppuraa lähettää mihinkään, olkoon siinä vaan. Mut muistakaa, että se sattui jäämään siihen ihan vahingossa vaan. Moi! Tsaukkis. Mä oon luonnonleksailin Leo. Sanokaa Leksaks vaan. Niin ekaks mä voin sanoa heti, että tää ei oo sit mun. Tää on Mökkösen. Mut mä tulin todellakin kertoa teille sitä, että miten paljon mä rakastan luontoa. Siis mä rakastan kaikkia pikkueliöitä, olioita, kaikkia sellaisia niinku kasveja, mönninkäisiä, menninkäisiä. Siis mun kaikki intohimo luontoon, se on liittyvää. Ihan siis se saletisti. Mut paitsi kerran, mä tulin sitä kertoa, nimittäin vahingossa. Kerran mä olin Mökkösen kanssa meidän tuolla mun omistamalla vesistöllä ajamassa 225 katamariinin Supramaani superilla. Me sanotaan sitä katiksi vaan Mökkösen kanssa. Niin. Me oltiin vetämässä semmosia vesisuksia, sellaisia hirveitä vesispodareita. Niin siinä sattui sitten perkele, niin vahingossa sattui ole 2 kuuttipoikaa haistelemassa sellaista mätästä. Liekko sammakon kutu tai pöllönmäti, en mä tiedä. Jotain kuitenkin. Niin Mökkönen veti vähän liian läheltä siitä niin. Niin mä sanoin, mä näytin ihan, siis vahingossa näytin liian lähelle. Niin Mökkönen veti suoraan niiden kuuttipoikien keskeltä ja mä rusautin päälle molemmilla suksilla vahingossa 5 kertaa. Ihan noin 5 kertaa. Chup chap chip chap. Niiltä murskaantui kaikki. No älä siihen puutu. Mutta niin, mä ajattelin sitten, että pitäisikö mun lähettää Ilkka Koivistolle tutkittavaksi tuonne Korkkariin. Niin en mä viiti ruveta, kato, kun oli aika mäskiintyneitä, niin mä menin vaan ja otin Lettermanin ja aukasin tosta noin ja heitin sisälmykset uunikiukalle ja paistoin ja syötiin siinä sitten. Mut vahingossa syötiin. Niin mä ajattelin, mitä mä näillä teen. Niin ei perkele, oli kauhean kylmä ilma. Niin mä ajattelin, että ei mitään, hei, kattokaa. Mä tein niistä kengät, kattokaa. Tällaiset töpöksät. Niin ei mene sille luonto hukkaan, mä kierretään luontoa, tajuutteko te? Kato, terve. Luonnonleksa tässä terve. Te kysytte, että mikä tässä on. Tässä lukee kill, eli Kiss Illegal Animals Letterman. Lillä. Eli kill, se tarkoittaa sitä. Mut hei, mulle tuli semmonen soitto ihmeellinen tuohon mun superkännykkään, että miksi mä panin ne 2 kuutipoikaa vesisuksilla skootteriksi. Niin se tarkoitti sitä, kato nyt tapahtui sellainen juttu, että mulle tuli soitto siitä, että ekokatastrofi uhkaa ja ekoluonnon systeemi, joku hälpälä, jotain tällaista näin. Niin mulle sanottiin, että ne 2, kun ne lähti pois sieltä, niin muut on helvetin onnettomia. No, ei siinä mitään, kato, mä tein kerran vahingossa tänä kesänä silleen, että mä laitoin hirveän super tollasen trailerin sinne. Hei mummo! Sori, ootas vähän. Mummo, hei! Sun koirassa saa pilkkuja. Noin. Anteeksi, mitä? Daltsu. Ai, se oli dalmatialainen. Sori. Niin, mä vaan tulin sitä kertoa, että mä panin sen supertroolin sinne perään ja otin kaikki kuuttipojat pois sieltä. Kaikki kuuttipojat. Nyt ei ole enää mitään ekokatastrofia, ootellaan ensi sato ja mä tein niistä itselleni tällaisen rotsin. Että mä siis todella rakastan tätä elämää ja luontoa, mut vahingossa. Moi. Hei Kisu, mitä sä oot noin jäykkä? Mikä tää? No nyt mun supi on täällä välissä. Hei, älä nyt tuu pois sieltä supi, hei, sä litistyt no niin. Nyt oot ilman häntää sitten mene, sitten sinne. Yritä selvitä ilman häntää koko kesä. Terve, Leksa tässä vaan. Mun supi hävisi tonne mettään. Jos näette semmoista hännätöntä supikoiraa, niin heittäkää mun takaponttiin. Niin, mä tulin kertoa sellaista juttua nyt tähän näin. Tarina mun hatusta. Vedän ihan hatusta tän homman. Niin semmonen juttu, että me oltiin Mökkösen kanssa tuolla Kessin luonnonsuojelualueella vetämässä Monster Truck-ajoa.
Sitten mä tiedän, Mökkönen jotenkin silleen niin hempeämpi kaveri kuin mä, niin se rupesi silleen, että mä haluaisin haistella sinivuokkoja. Mä sanoin silleen, että älä nyt jumalauta rupea. Niin se sanoi, että eikö mä haluan haistella ajonlomassa, menee kovempaa sitten. No mä sanoin, että okei, no sitten mä läksin, mulla oli semmonen mieletön kaksiteräinen moottorisaha jyrmyri, niin mä joudun kaataa 600 kilometriä, siis hehtaaria noita kaikkea puita sieltä kessistä. Niin eikö mitään kuule, silloin mä näinkin, että siellä on se mun maahaukka, maakotka ja maaorava ansa, kolminkertainen sellainen, niin ansa oli lauennut. No mä läksin hirveästi juoksi, kun mä ajattelin, että ettei siinä nyt on vaan joku sammakko mennyt, niin tiedättekö, että mä näin kaukaa, että siellä on jänissä siellä. No niin mä läksin juokse piikkareilla siinä, no sit mä rupesin liukastelemaan kaikenlaisia marsuihin ja mursuihin, niin ne jäi sit kiinni, että mä yleensä liukastelen paitsi kerran, silloin se yhden kerran. Niin mulla limpos se hirveä puimuri mun käsistä näin ja suoraan kuule sen jäniksen niskaa ja se meni kahtia. No sitten mun Dobermanni hyökkäsi siihen ja söi sen toisen puolen. No, mutta toisen puolen mä kerkesin pelastaa. Sitten mä ajattelin, mitä mä teen, heitäs mä tän taas Ilkka Koivistolle tutkittavasta puolekkaan, mutta ei mitään, mä otin suolet pois, annoin ne Mökköselle, kun ei sinivuokkoja kerinyt ottaa ja Mökkönen teki niistä itselleen paidan. Niin mä pistin ne puolikkaan päähän ja läksin menee. Mutta huomaatkaa, että se limpos, enkä mä liukastuin ihan vahingossa.